Se oli sitten jo toista kertaa tänä iltana mukana Mervi Alatuero ja nytten Singlen P-puolen raidalla Pimppi paljaana bailaama. Raatilaiset. No helvetti! Mä tykkäsin. Tarttuva melodia. Pimppi paljaana bailaamaan. Oikein tarttuva. 10. No nyt Kale tempas. Ihan näin pitkälle ja korkealle. Mä en lähtisi vielä tässä kohtaa, mutta tosi mä oon samaa mieltä tosta, että jotenkin toi sointuu niin kauniisti tosena pimppi. Mutta tämmönen tanssibiisi, tanssittava H2O:ssa, tää voisi olla ihan illan mikä vaan biisi. Viimeinen, mitä vaan. Ja tää artisti, tää oli niin nainen. Ihana. 8. Ei kun mä annan 9. Pomppas nyt kerralla kärkee 19 pistettä ja Mervi Alatuero itse asiassa onko tommonen kaunis nätti vinyylisingle, että löytyy A ja B-puoli ja molemmilla puolilla reijät. Seuraava biisi.